Marina. Koska voin julkaista kihlauksemme? Tänään, huomenna, keskiviikkona? Drake, en ottaisi sinua, vaikka olisit viimeinen pingviini maapallolla. Älä huoli. Teen siitä kyllä pikkukiveä myöten virallista. Vastaus on ei käy. Ei käy? Käy? Oh, ymmärrän. Lasket leikkiä. Mikäs naurattaa? Taas nauraa saa. Taas nauraa saa. Voi kulta sein, sä sanoit ein ja. Kun keksi kaskun ja kertoo sen. Saa maksaa laskun, on se vitsi viimeinen. Taas nauraa saa, jos pelleilee. Vaan neuvoja mä tarjon vain. Jos sanoo ei siis, jos kieltäytyy. Mä veisaan siitä 5 ja hävinneen on syy. Tuo sulhasen ja morsian tuokaa. Pian nähdään logiikka naisen. Jos kelpaen haitsevat taas ruokaa. Teen jylmistä purilaisen. Naurattaako? Taas nauraa saa. Käy kuplettiin. Kai Harlekiini neidin fiinin vie alttariin. Tule rouvaksi kartanon tai hautavärssy tee. Tuu yksin tein jo polvelle. Nääs neiti.